Tervetuloa mukaan kaikille verkkoluennolla nimellä Luonnon liikuttava voima, kokeillaan uutta. Olette oikein lämpimästi tervetulleita. Ja minun nimeni on Annukka Ala-Pappila, olen liikunta-asiantuntija Suomen Sydänliitosta. Ja tänään mulla onkin mukavaa seuraa. Mulla on Okkosen Hanna Suomen Ladusta. Kerrotko Hanna muutamalla sanalla itsestäsi? Joo, olen tosiaan Suomenladussa ollut töissä vuodesta 2005 lähtien. Olen siellä aikuisliikunnan vastaavana. Tarkoittaa sitä, että meillä on hurja määrä erilaisia lajeja siellä, mitä me jäsenyhdistyksissä on, minkälaista toimintaa, niin vastaan kaikista näistä meidän lajeista kokonaisuudessa ja olenkin niistä tänään kertomassa. Ihanaa, on kiva kuulla, kun mä tiedän, että sä oot konkari, niin nyt mennään 5-6 lajiin taitetaan tänään tutustua ja kuullaan varmasti uutta ja kaikki opitaan uutta näistä lajeista ja vaikka innostuttaisiin sitten kokeilemaan. Mutta hei, tässä kohtaa sanon aluksi heti, että meillä on siis tämä keskustelupalsta käytössä, että jos teille tulee tässä esityksen mittaan mitä kysymyksiä tai ajatuksia, niin voitte kirjoittaa hyvin sinne keskustelupalstaan ja sitä seuraan ja sitten esitän kysymyksiä, teidän kysymyksiä Hannallekin sitten näistä eri liikuntamuodoista. Mutta mennään eteenpäin. Eli luonnon liikuttava voima, kokeillaan uutta. Lähdetään liikkeelle frisbee-golfista. Kerros Hanna meille, että mistä oikein on kyse tässä frisbee-golfissa? Mitä siinä tehdään? No laji aika hyvin kertookin jo olennaisen. Eli siinä on se frisbee, kiekko, mitä heitetään. Ja niin kuin golfissa, niin kierretään joko 9 tai 18, ei reikästä, vaan korista rataa. Ja tarkoituksena on mahdollisimman vähillä heitoilla selviytyä siitä radasta läpi. Semmoinen se on hyvin simppeli, helppo laji. Eli tarkoitatko, että se sopii oikeastaan ihan kelle vaan? Ihan kelle vaan? No kyllä, jos vaan pystyy tuommoista frisbee-kiekkoa heittämään, niin kyllä silloin sopii. Ja tosi suosittu onkin myös esimerkiksi lapsiperheillä ja iäkkäämmätkin pystyy hyvin tuolla kävelemään korilta toiselle ja heittämään sen oman tasonsa mukaan sitä kiekkoa sitten eteenpäin ja tähdätä sinne koria kohti. Kuinka monta ihmistä tässä voi niinku yhdessä tätä frisbee-golfia harrastaa? No siis, mitenköhän se olisi luontevinta? Kyllähän siellä on kaveriporukoita, saattaa olla useampikin. Lähinnähän se vaan vaikuttaa siihen, että niinku heittoväli tulee vähän pitemmäksi, jos siinä on isolla porukalla kiertää korilta korille. Eihän siinä muuta merkitystä ole. Ihan hyvin voi lähteä yksin tai isommalla porukalla. No entäs mistä noita kiekkoja saa? Mä oon ainakin nähnyt, että niitä kiekkoja on paljon eri värisiä ja onko ne jotenkin erilaisia ne kiekot? Että mistä tietää, että minkälaisen kiekon ostaa itsellensä? No jos lähtee ihan vain kokeilemaan tuota lajia, niin voi ostaa jonkun hyvin peruskiekon. Ne on itse asiassa tosi edullisia. Ehkä taitaa 8 eurolla saa halvimmillaan kiekon. Ja sitten jos sitä sit innostuu ja rupeaa harrastamaan vähän enemmän, niin sitten niitä on semmoisia erilaisia kiekkoja, sanotaan putteriksi, midariksi ja driveriksi. Ja ne sitten tarkoittaa että niitä, että esimerkiksi putteria, niin se heitetään siinä, kun ollaan lähellä koria. Ihan niin kuin golfissakin, kun tehdään sitä puttausta, niin siihen sopivampi kiekko. Ja sitten taas jos heittää pitkää heittoa, aloitusheittoa, niin siihen sitten driveria. Mutta niihin pääsee tutustumaan sitten, kun on vähän enemmän vaikka harjoitellut ja harrastanut frisbee-golfia, niin sitten voi tutustua niihin erilaisiin kiekkoihin. Niitä on hirveän paljon erilaisia. Mistä niitä löytää? No niitähän löytyy ihan siis perusmarketeista, Prismasta, eri urheiluliikkeistä. Olisikohan Tokmannillakin jopa, mutta tosi laajasti löytyy kyllä. Ja niitä on hyvin paljon erilaisia. Tosiaan se on vähän kaikissa näissä urheiluvälineissä, että halvalla saa, mutta sitten kun kehittyy itse siinä lajissa, niin sitten kannattaa ehkä panostaa myös vähän parempiin välineisiin. Ja mitään kummallisia niin kuin varusteita tavallaan ei ehkä tarvitakaan sit, vai miten on? Vai pitäisikö jalkineet olla jotenkin tietynlaiset? No siis ihan pääsee lenkkarilla menemään. Semmoinen tuon, niin kuin tuossa kuvissakin näkyy, niin hyvin monesti vähän tämmöisillä nurmikkoisilla alueilla, mutta voi olla myös metsän siimeksessä vähän niitä koreja. Niin tietysti semmoiset, että jos sattuu olemaan märkä keli, niin myös kengät olisi ehkä semmoiset
päämärkää ja erilaiseen maastoon sopivat, mutta ihan peruslenkkarilla kyllä aloittelija pääsee hyvin liikenteeseen. Ja sitten on tosiaan ne kiekot, ja sitten jos alkaa olla niitä kiekkoja, isompi määrä vähän erilaisiin heittoihin tarkoitettuja, niin monella on sitten semmoinen frisbee-golf-laukku, missä niitä sitten kulettaa mukana. Mutta ei oikeastaan mitään ihmeempää. No ehkä vähän pyyhe, jos sitten kiekko on märkä, niin sitä voi vähän pyyhkästä kuivaksi, niin on helpompi sitä siitä ottaa otetta ja heittää. Ja hanskojakin jotkut käyttää. Aika simppelit varusteet. No mutta jos innostuisi tutustumaan tähän frisbeegolfiin ja haluaisit joku vähän niin kuin neuvois vaikka sitä heittotekniikkaa tai yleensäkin jotain tähän frisbeegolfiin liittyvää, niin onko jotain kursseja tai jonkinlaista opetusta tai löytyykö jotain tämmöistä tukea siihen niin kuin aloittamiseen? Joo, tähän frisbeegolfiin löytyy kyllä tosi paljon erilaisia tahoja. Frisbeegolf-liitolla on paljon omia seuroja, jotka pitää kursseja. Sitten on ihan tämmöisiä yrittäjiä, jotka myös pitää kursseja. Ja meidän jäsenyhdistyksessäkin jonkun verran on sitten tämmöisiä yhteisiä heittoiltoja, missä sitten ohjaaja kiertää mukana ja neuvoo vähän siinä sitä frisbee-heitossa. Et siihen kyllä löytyy opetusta, jos semmoista kaipailee. Eli frisbeegolf-liitto on olemassa. Kyllä. Sivuiltaan ja sitten teidän ladun sivuilta. Joo, meidän sivulta löytyy tosi paljon semmoista perustietoa ja vähän videoita, vähän heittotekniikkajuttuja. Sieltä pääsee hyvin alkuun ja sitten tosiaan frisbeegolfliitto.fi, ihan oma lajiseura tai järjestö tälle lajille. Sitten jos miettii, että haluaisi mennä ihan itsekseen kokeilemaan, niin mistäs mä sitten tiedän, että missä tämmöisiä ratoja on, missä mun lähin rata olisi? Mistä se selviää? No semmoinenkin nettisivu löytyy kuin frisbeegolfradat.fi. Niin siellä on tosi kattava lista Suomessa olevista radoista, että sieltä voi ruveta katsomaan, että mitä sieltä omalta paikkakunnalta löytyykään. Sieltä pääsee hyvin alkuun. Joo, kuulostaa näppärältä, että sieltä voi tutkia sitten. Kyllä. Ja onko oikeassa, että kun miettii tätä frisbeegolfia, niin siinä ei niinku tavallaan semmoista kuntotasot tuu niin esiin, että vaikka liikunta ja luonnossa liikkuminenkin siellä vähän vähemmällä, niin tässä pärjää hyvin mukana. No kyllä pärjää. Siellä voi ihan omaan tahtiin kävellä niitä korien väliä ja oma heittonsa perässä, että ei ole sillä suurta merkitystä kyllä todellakaan. Että erittäin niin kuin tämmöiselle aloittelijalle, vähän liikkuville, liikkumattomillekin sopiva, erittäin sopiva laji. Joo, täytyy sanoa, mä olen itse 2 kertaa kokeillut ja välillä tuntuu, että tämä ei ollutkaan ihan helppoa, mutta mikä parasta, että joka kerta tai molempilla kerralla kukin, mä koin kuitenkin semmoista onnistumista. Vau, minäkö tuon heitin? Niinpä. Se on kiva laji. Kyllä, kyllä. Joo. Se on vähän niin kuin golfissakin. Mitä enemmän heittää, niin sitä paremmaksi yleensä tulee. Niin just, että harjoitus tekee mestari. Niin no näin se on. Joo, kiva. Eli tuolta netistä voi hakkia tosiaan lisätietoja, että missä se lähirata on ja sitten vähän niitä opetusasioitakin. Kyllä. Hyvä. Mennään sitten eteenpäin, eli geokätköily. Mitäs tämä sitten on? Nyt Hanna, saat kertoa meille. Se on semmoista aarteen etsintää. Siinä etsitään muiden näiden harrastajien, eli geokätköilijöiden kätkemiä aarteita tai kätköjä. Siinä käytetään puhelinta, ehkä nykyään eniten varmaan puhelinta on myös käytetty. Silloin kun meilläkin otettiin Suomella tuota lajia, niin käytettiin GPS-laitteita, millä etittiin niitä kätköjä. Ja niitä sitten metsästetään. Puhelimeen otetaan semmoinen sovellus. geocaching.com-sivulta saa tosi paljon ohjeita, miten se ladataan ja muuta. Ja sitten niitä etsitään niitä kätköjä. Niitä voi olla ihan missä vaan. Tuossa niinku vaikka kuvassa niin voi olla tuossa tuon puusillan alla jossain pikkupurkki tai kivenkolossa. Ne voi olla ne kätköt sellaisissa rasioissa tai vaikka vanhassa filmipurkissa. Tai semmoisenkin tiedän yhden kätkön, mitä tosi paljon etsittiin, että missä ihmeessä se on. Niin se oli tämmöinen... lukikohan siinä tupakointi kielletty tai joku tämmöinen lappu seinässä, niin se olikin sen lapun takana, se oli magneetilla kiinni se lappu, niin siellä oli sitten kätkö. Eli se on tosi jännä ja mielenkiintoista etsiä niitä kätköjä. Ja tosiaan sitten siinä kätköjä, kun lataa puhelimeen,
niin siinä kerrotaan sen kätkön semmoiset tyyppitiedot, että onko se semmoinen iso kätkö vai onko se semmoinen tosi pieni, niin vähän tietää silmäillä, että mistä se mahdollisesti voisi löytyä ja maaston vaikeustasojen muiden vinkkien avulla sitten niitä kätköjä etsitään. Et se on semmoinen mielenkiintoinen laji. Kyllä, ja niin kuin tuossa kuvaskin näkee, niin tulisi mieleen, että tämä varmaan on niin kuin lapsillekin aika jännääkin tavallaan niin kuin etsiä niitä kätköjä. No niinpä, se on just semmoista hauskaa aarteiden etsintää. Ja siellä sitten voi tosiaan olla myös semmoisia, miksikä nyt mä en muistakaan, miksi nyt sanotaan, mutta siellä voi olla semmoinen esine, mitä niin kuin voi ottaa itselleen ja laittaa sinne tilalle jonkun muun, tai sitten kuskata sen tavaran, voi olla joku vaikka leluki, ja ottaa sen sieltä ja me viedä sitten seuraavaan kätköön, se niin kuin kulkee se semmoinen esine siellä kätköstä toiseen. Ja tosiaan sen unohin mainita, että se on oleellista myös, että siellä siinä kätkössä on semmoinen logikirja, mihinkä merkataan, että joo, minä, Hanna, olen löytänyt tämän kätkön silloin ja silloin, ja se jää sinne muistiin, niin seuraava tulija näkee, että aha, täällä on käynyt näin moni tää etsimässä. Ja sitten jos haluaa, että ne niin kuin muutkin tietää, miten paljon on löytänyt kätköjä, niin sitten sinne geocaching.comiin laitetaan sitten ne omat löydetyt kätköt, niin siellä monet myös vähän kisailee, että montako kätköä sitä on tullut jo löydetty. No niin. Ja tuossa voi ajatella, niin kuin tämä tulee mieleen, että perheenkin kanssa jos lähtee, niin siinähän niin kuin menee, voi mennä vähemmän aikaa tai sitten voi mennä vaikka puoli päivää, kun oikein innostuu niitä kätköjä etsivää. No kyllä. Joo, näitähän voi niin kuin etsiä ihan omasta lähiympäristössä, niin kuin Helsingin ympäristössä pelkästään taitaa olla yli 5000 kätköä. Siinä on jo etsimistä, mutta sitten nämä oikein innokkaat laji-ihmiset, niin nehän matkustelee ympäri Suomea, ehkä jopa ympäri maapalloa etsimässä niitä eri kätköjä. Että siitä voi innostua ihan kunnolla. Niin, just ettei ole vaan mikään Suomen juttu, vaan tämä on ihan tämmöinen kansainvälinen asia. Kyllä, niitä on, onkohan semmoinen vajaa 3 miljoonaa kätköä maapallolla, että no siinä niin riittää etsimistä. No niin, ja sovellus on maksuton, ja eikö niin? Ja kyllä. Sitten vaan mukavat kamppeet päälle. Ja no niinpä, tämä ei vaadi mitään, vaikka ihan just niin kuin kuvassa näkyykin, niin farkut jalassa ja kunhan ehkä tässäkin semmoiset sopivat mukavat kengät, jos varsinkin maastoon menee. Kyllähän näitä kaupungissakin löytyy kätköjä, että voi ihan asfalttiteitä pitkin etsiä kätköjä. Et ei tarvitse tosissaan kummoisia varusteita, se oma puhelin riittää siihen, että pääsee lajiin sisälle. Joo, ja tuossa näyttää, kun tarkkaan katson, että onko tuolla perheenäidillä reppu selässä, siellä voi olla vähän jotain evästäkin matkassa. Ja no kyllä, varsinkin jos sitä vähän enemmän etsii kätköjä, niin kannattaa ehdottomasti pitää pikku evästauko välissä. Hmm. No niin, toi tuli kutkuttavaksi, sitä mä en ole kokeillut itse ollenkaan. No niin. Sitten mennään polkujuoksuun. Hmm. Tässähän tuntuu, että juoksua, onko tämä nyt kenelle sopivaa tämä polkujuoksu? No siinähän vähän kuvista näkyykin, että siinäkin on tuommoinen perhe juoksemassa. On vähän enemmän tuossa pururadalla tuolla kohtaa, mutta tiedän, että metässäkin kävivät juoksemassa, niin oikeastaan siinä on se, että jos vaan pystyy juoksemaan kuitenkin jonkun verran. Ehdottomasti niin kuin polkujuoksuryhmissäkin aloitellaan niin, että kävellään, juostaan niitä helppoja pätkiä, ehdottomasti kävellä ylämäet ja sillä tavalla vähän totuttaudutaan siihen juoksemiseen. Mutta että kuitenkin, että jalat kestää juoksemiset, se on se ehkä rajoitin tässä lajissa. Mutta muuten, jos vaan jalat juoksemista kestää, niin sopii ihan pienestä matiaisesta niin iäkkäämpää liikkujaa. Ja ei tosiaan ole sen kummempaa kuin, että on vähän naurettukin ehkä tätä sanaa, että miksi nyt on niin kuin polkujuoksu. Että ainahan sitä on metsissä juostu ja on maastojuoksua ja muuta. Mutta sitä on ehkä haluttu tuoda niin kuin enemmän vielä esille, että kannattaa ehdottomasti sieltä asfaltitieltä poiketa, mennä metsään ja mennä vielä sitten ihan poluille, jossa taas niin kun, jos ajattelee vaikka kuntorataa, missä juoksee tuollaisessa pururadalla, niin poluilla pääsee kuitenkin menemään ihan omia reittejä. Voi mennä sinne, minne kiinnostaa lähteä, mistä polku haaraa pitkin juoksemaan. Joo, mutta tässä tulee mieleen sitten, että kun on kantoja ja juuria ja kiviä, ja onko tässä ehkä se tossun merkitys vähän suurempi kuin vaikka frisbeegolfissa?
No juu, se on kyllä ehkä tässä, jos varusteita ajattelee polkujuoksussa, niin aloittelijalla tosiaan on mitään muuta merkitystä kuin jalkineeseen kannattaa kiinnittää vähän huomioon. Alkuun kyllä voi mennä myös ihan peruslenkkareilla ja varsinkin, jos ne polut on semmoisia ehkä niin kuin kangaspolkuja aika tasaisia, niin hyvin pärjää. Mutta sitten jos polut on vähän semmoista enemmän juurakkoista vaikka, vähän on kivikkoa ja varsinkin, jos on satanut vettä, niin nehän muuttuu liukkaiksi, niin sitten tämmöisen niin erityisesti polkujuoksukengissä on sitten siihen pohjaan panostettu, että se kuviointi ja pohjamateriaali on niin semmoinen, että ei sitten liukastuisi niihin juurakoihin, että se pitää paremmin se kenkä. Ja toinen oleellinen niissä on se, että ei haittaa vaikka kastuu kenkä, astuu vaikka lätäkköön siellä polulla, se menee vesi kyllä sinne, se on tarkoituskin mennä sen veden sinne kengän sisälle, mutta se siinä juosta saman tien lähtee sieltä pois. Ja niin kuin jalka pysyy lämpimänä, niin se on niissä kengissä se tärkein juttu. No niin. Onko, mä muuten ymmärtänyt oikein, kun mä oon ymmärtänyt niin, että tähän polkujuoksuun liittyen järjestetään jotain tämmöistä ohjattuakin toimintaa. Että voi lähteäkin porukkaan mukaan yhdessä polkujuoksemaan. Onko se näin? Joo, kyllä. No meillä on itse asiassa tällä hetkellä just menossa tämmöinen polkujuoksukiertue ympäri Suomea. Nyt tulee tämän viikon perjantaina, niin Länsi-Suomen vuoro, Turku, Rauma, mitähän siellä olikaan vuorossa, niin niistä pääsee vähän kokeilemaan. Kannattaa meidän nettisivulta katsoa, että osuuko omalle paikkakunnalle kiertue. Tai sitten on meidän yhdistyksissä, 340 meidän yhdistyksessä harrastetaan polkujuoksua, niin se on sitä meidän yhdistysten perustoimintaa, että järjestetään tämmöisiä yhteisiä polkujuoksulenkkejä, niin sinne on tosi helppo tulla mukaan vähän kokeilemaan polkujuoksua, että olisiko tämä mun laji. Eikä tarvitse silloin huolehtia siitä, että osaanko mä siellä metsässä liikkua ja mikä olisi hyvä reitti, kun sitten se ohjaaja pitää siitä huolen. Ja tämä polkujuoksu on sitten ehkä monen muuhun lajiin verrattuna vielä erilainen, että meidän, niin kuin esimerkiksi meidän yhdistysten ja eri seurojen lisäksi, niin tämä laji on semmoinen, mikä elää tosi paljon Facebookissa, eli on kaikkea Facebook-ryhmiä, ei mitään virallisia seuroja, vaan ryhmiä vaan, ja ne aina sieltä kutsuu, että hei, me lähdetään lenkille, että haluaisi joku tulla mukaan, ja semmoisia kannattaa katsoa sieltä oman paikkakunnan sivuilta, löytyykö jotain polkujuoksuryhmää. Esimerkiksi täällä pääkaupunkiseudulla on semmoinen kuin polkujuoksupääkaupunkiseutu, niin siellä on ilmoitettu erilaisista polkujuoksulenkkiryhmistä. No mä just ehdin ajatella, että jos lähtisi yksin tuonne vaikka kaverinkin kanssa tuonne luontoon ja poluille juoksemaan, niin siinähän pitää olla, ainakin itse se tuntuu niin aika skarppina, että katsoo, että minne juoksee, että löytää sitten poiskin sieltä, että, tai onko joku reitti, niin sehän tuntuisi aika ihanalta, kun ei tarvitsisi sitä miettiä, kun siellä on se ohjaaja, joka huolehtii siitä, että me löydetään takaisin. Joo, se onkin ollut meillä, mitähän me 2017 polkujuoksu otettiin Suomen ladun toimintaan myös lajiksi, niin just sen takia meillä on ollut paljon niissä ryhmissä ihmisiä, että ei tarvitse itse miettiä sitä, että missä voi juosta. Ensinnäkin voi juosta, että on hyviä polkuja ja että ei eksy, koska sitä moni pelkää, että jos ei ole tuttuja ne metsäpolut, niin niihin on päässyt tutustumaan. Ja sitten näiden yhteislenkkien myötä niin he onkin tutustunut eri polkuihin, hyvin reitteihin ja saattavat sitten nykyään jo hyvin omatoimisesti tai kaverin kanssa yksinään käydä lenkkeilemässä, mutta meiltä saa siihen niin kuin alkusysäykseen ja vähän vinkkejä, missä liikkua, niin silleen pääsee hyvin lajin alkuun. Joo. Mitäs jos siihen sitten ohjattuun ryhmään tulee joku oikein semmoinen kovakuntoinen juoksija ja sitten tulee semmoinen, joka ei ole niin paljon juossut ja liikkunut vähän vähemmän, niin se on, jos on kuntatasolta ihan erilaisia osallistujia, niin miten siinä se homma hoituu sitten? No yleensä mennään aina niin kuin sen hitaimman juoksen mukaan, että varmasti kaikki pysyy remmissä mukana. Se on se pääsääntö yleensä näissä ryhmissä. Mutta tosi paljonhan meidän yhdistyksissä myös tehdään niin, että on useampia ohjaajia ja sitten tehdään vähän semmoisia eri vauhtiryhmiä, että voi mennä vähän vauhdikkaammat juoksijat toisen ohjaajan kanssa ja toiset sitten vähän rauhallisempaa vauhtia, että tällä tavalla pääsee siihen omaan tahtiin juoksemaan. Ja toki sitten ryhmissä on yleensä aina se etupääohjaaja, ja sitten peräpään pitäjä, että varmasti kukaan ei tipu kelkasta. Ja sillä tavalla voi jopa kesken lenkin niin porukkaa vähän jakaa kahtia, että mennään me vähän rauhallisempaa tahtia, kun noi intoilee tuolla kärjessä.
Miten pitkiä nämä yleensä on nämä juoksulenkit sitten? No näähän voi olla hyvin vaihtelevia, vaikka 3 kilometristä 6 kilometriä. Yleensä meidän, niin kuin meidän jäsenyhdistysten polkujuoksulenkit ei ole kovin pitkiä, koska ne on tarkoitettu lajia aloittelevielle, sellaisia, jotka haluaa sitä kokeilla. Et sittenhän, jos on jo kovempi juoksija, niin on todella paljon polkujuoksutapahtumia ja kilpailuja ja vaikka ultrajuoksuja, jotka juoksee 160 kilometriä. Että siellä on sitten kyllä vaihtoehtoja jatkaa uralla, jos se kiinnostaa laji sitten pitemmälti vielä. Onko sinulla tietoa, onko tässä paljon niin kuin lapset mukana, että onko lapset innostuneita tästä polkujuoksusta? Joo, tuossa Helsingin ladulla ja polulla oli tämmöinen, nyt olikohan nyt tänään kesänäkin vielä niin kuin perhepolkujuoksujuttuja. Ja siellä on tärkeää sitten se, että siellä ei ehkä pelkästään vaan juosta, vaan ne tekee vähän semmoista niin kuin luontoparkour-tyyppistä juttua siellä aina välillä. Että välillä sitten hypitään kiveltä toiselle ja kannon yli, puurungon yli ja kaikkea semmoista vähän hauskaa temppuilua. Niin silloin ne pienemmät lapsetkin viihtyy siellä metsässä hyvin, kun vähän yhdistelee semmoista seikkailumielistä tekemistä. Joo, kuulostaa varmaan hauskalta. Kannattaa lapsiperheiden tutustuukin. Hyvä. No niin, ei se polkujuoksu sitten niin pelottavaa ollutkaan, kun ensin ajattelin, että se voi olla niin kovakuntoista hommaa, että sinne sopii kyllä meille kaikille ja välillä jos kävelläänkin näin, niin sehän on kiva. Kyllä, sanoit, no ehdottomasti. Mä et kävellään, tiukat ylämäät voi loistavasti kävellä ja sillä lailla. No niinpä. Se on tosi kiva. Joo. No niin, sitten mennäänpä OPSista, mennään tuosta eteenpäin. OPS nyt menti jo seuraavankin, mä olin niin innokas, eli retkeilu oli meillä seuraava. Retken musta tuntuu, että aika moni on nyt viime aikoina innostunut retkeilystä, erilaisista isommista ja pienemmistä retkeilystä. Mitäs jos lähtee retkeilemään, niin kerropa Hanna, mitä siinä olisi hyvä niin kuin muistaa, tai onko jotain kivoja vinkkejä, tai mistä tietää minne lähteä, ja mitä sinulla tulee mieleen tähän retkeilyyn liittyen meille kerrottavaksi? No retkeily on ensinnäkin niin laaja juttu, että sitähän voi harrastaa hyvin niin kuin eri tasoilla. Mutta jos ei ole ikinä ennen retkeilyn, niin silloin suosittelen lähtemään ihan siihen jokin lähiluontoon. Se voi olla ihan vaan semmoinen pikkukävelylenkki, kiertää vaikka joku luontopolku, mikä on merkattu. Ja sitten jos se innostaa enemmän, niin sitten se vähän on ehkä myös tuommoinen varusteasia. Jos menee pitemmälle, niin kuin vaikka päiväretki, minkä verran sitä nyt voisi kävellä, vaikka 20 kilometriä, jos jaksaisi sen verran, niin silloin kannattaa jo katsoa just niitä kenkiä, että millä on hyvä kävellä semmoinen matka. Monesti sitten jo suositellaan, jos enemmän kävelee, tässäkin niin kuin lenkkarilla pääsee ihan hyvin alkuun ja riippuu, missä kävelee, missä retkeilee. Mutta sitten jos menee vähän pitempää matkaa, lähtee vaikka kansallispuistoon tai johonkin lähiretki paikalle, niin sitten ehkä jonkunlaiset vaelluskenkätyyppiset vähintäänkin olisi ihan hyvä, missä siis on enemmän tukea nilkalle, että kun on epätasasta maastoa, ettei nilkka pääse pyörähtämään ympäri ja just sitä vähän pohjakuviointi semmoista, että se pitää sitten vaikka tuolla kallioilla liikkuessa. Niin tämmöiset on ihan perusjutut. Erittäin oleellista retkeilys yleensä on eväät, eli reppu mukaan ja evästauko on aivan ihana viettää jossain kivalla paikalla. Tuossa noilla on kyllä reppu vai pikku rinkka. Rinkka on sitten se seuraava, mutta se tarkoittaa jo sitä, että sitten on ehkä nyt vähintäänkin yhden yön jossain siellä retkellä, että tarvii enemmän tavaraa ja sitten rinkkaan mahtuu sitä tavaraa paremmin, makuupussia ja telttaa ja makualustaa ja eväät ja niin edelleen, niin silloin tarvitaan semmoista varustusta ja tosiaan sitten, jos haluaa yöpyä metsässä, niin sitten se teltta, sinne joku hyvä makualusta. Tärkeää on se makuupussi siinä vaiheessa ja siinä sitten kiinnittää huomiota, semmoista haluaa niin kuin ihan ostaa, niin että mihinkä vuoden aikaan on nukkumassa, että se on riittävän lämmin. Mutta jos ei ole ennen retkeily sillä tavalla, että olisi yötä metsässä, niin kannattaa se kesällä aloittaa, milloin on lämpimiä kesäöitä, niin pääsee siihen vähän sille kivasti tutustumaan. Siinä nyt niin kuin ihan semmoiset simppelitut. Ja niin, ja kysyt vielä, että mistä niitä sitten löytää, niin niitähän on tosi paljon
erilaisia vaihtoehtoja, mistä löytyy reittejä meidän sivulla. Esimerkiksi Suomenlahden sivulla on semmoinen kuin Rakastu retkeilyyn sivut, niin sinne on kerätty tosi laajasti ympäri Suomea erilaisia retkeilyreittejä, mistä voi klikata sitten vaikka siitä omalta paikkakunnalta tai lähistöltä jonkun, että minkälainen reitti sieltä löytyisi ja olisiko se kiva käydä katsomassa se. Et sieltä esimerkiksi sitten on tietysti kansallispuistoja, omia reittejä löytyy tosi paljon. Sitten on alueittain, esimerkiksi Uudenmaan alueen virkistysyhdistys on kerännyt semmoisen kuin uuvi.fi, paljon reittejä. Ja sitten on kunnittain, kunnilla yleensä on omilla nettisivuilla löytyy sitten sen oman kunnan retkeilyreittejä. Että paljon on vaihtoehtoja, mistä löytyy hyviä reittejä, mitä voi katsoa ja käydä jotain kokeilemassa. Joo, se onkin tässä retkeilyssä kiva, kun tosiaan, niin kuin sanoitkin, että voi mennä ihan lähelle jonnekin metsään retkelle ja lapsetkin tykkää ja jaksaakin hyvin näitä lyhyempiäkin. Tai sitten tosiaan se toinen ääripää, mitä kuvailit, että jopa yön nukutaan ulkona retkellä. Mm, joo. Kyllä. Lauantaina justiinsa oli yö ulkona päivä ja joo. Aika moni suomalainen nukkui silloin. Jossain ulkona, vaikka parvekkeellakin, sekin riittää. Sille voi muuten harjoitella sitä ulkona nukkumista, että jos vähän jännittää lähteä metsään yöksi, niin laittaa omalle parvekkeelle tai omalle takapihalle teltan pystyyn ja nukkuu siellä. Joo, se on jännä ehkä monen, joka on tottunut luonnossa liikkumaan, niin ei ehkä niin helppoa ajatellakaan, että aika moni suomalainen niin vähän pelkääkin metsää ja vähän vieroksuukin metsää ja sen takia vaikka ei ole käynyt eikä sillä ei tottunut menemään syvemmälle metsään, niin sitten sitä kavereja ehkä kaipaa ja semmoisia tottuneita retkeilijöitä. Mistä tämmöisiä tottuneita retkeilijöitä, kenen niin porukkaa voisi vaan liittäytyä mukaan, niin löytyykö semmoisia porukata jostain? No varsinkin meidän Suomenlahden jäsenyhdistyksistä löytyy tosi paljon. Tämä retkeily on meidän näitä ihan peruslajeja. Ehkä se retkeily ja sitten toisena hiihto on niitä ollut Suomenlahden ihan sieltä alkuajoista meidän kantavia lajeja, mitä on meidän jäsenyhdistyksessä aina harrastettu, niin tosi paljon meidän jäsenyhdistyksissä löytyy retkeilyihmisiä, erittäin osaavia konkareita ja tosi paljon myös järjestävät meidän yhdistykset tämmöisiä Rakastu retkeilyyn kursseja, missä aloittelija pääsee vähän tutustumaan, että mikä tämä laji on ja olisiko tämä mun juttu. Ja sitten on monenlaisia retkiä järjestämme yhdistykset, semmoisia muutaman tunnin retkiä, päiväretkiä, viikonloppuretkiä, viikko Lapissa retkiä, että ihan laidasta laitaan kyllä löytyy meidän jäsenyhdistyksistä sitten semmoista toimintaa, missä pääsee tutustumaan. Ja tässä retkeilyssä tosiaan, kun on toi jonkunlainen asia, kuitenkin tämä varustusjuttu, niin meidän yhdistyksillä on todella monella vuokraus- tai lainauspalvelua. Monesti myös, jos on Suomen jäsen, niin saa ihan lainaamallakin niitä varusteita. Niin jos ei ole omaa rinkkaa, ei ole omaa telttaa, niin saattaa paikallisesta yhdistyksestä semmoisia löytyä, mitä voi sitten lainata. Niin hyvin pääsee kokeilemaan sitten tätä lajia. Oli kiva kuulla, että niin kun saa vähän tuntumaan lainavarustein ja sitten jos innostuu, niin sitten voi miettiä, että haluuko hankkia sitten omat. Kyllä, joo. Niinpä. No niin, tosi kiva. Ja. Hyvä. Sitten veden ääreltä retkeilystä siirrytäänkin veden äärelle, eli melontaan. Ja mitäs melonnasta? Mä en oikeastaan tiedä, kuinka paljon suomalaiset meloo, mutta tiedän kyllä ihmisiä, jotka haluaisi meloa ja haluaisi vähän tutustua siihen, kun se tuntuu jotenkin aika houkuttelevalta, mutta miten siihen pääsee kiinni? No melonnassa oikeastaan ehkä kaikkein paras väylä on mennä johonkin melontaseuran järjestämälle kurssille. Semmoinen peruskurssi, melonta 1 peruskurssi vai millä eri nimillä sitä sanotaankaan. Itsekin olen semmoisen käynyt joskus, eli ilmoittaudun vain kurssille. 3 arki-iltaa taisi kestää se. Ja siinä saa semmoiset perusvinkit, ohjeet, mitä niin kuin turvallisuuteen liittyviä asioita tuohon melontaan liittyy, mitenkä siihen tuohon niin kuin näissä kuvissa on kajakki. No tuolla näkyy myös kanootti, voin kohta kertoa, mikä ero niissä on, niin mitenkä niihin
pääsee istumaan turvallisesti se keikahan ja mitenkä melotaan, mikä on se vähän melontatekniikka ja mitenkä rantaudutaan. Ja ne on tosi hyviä ne kurssit, siinä saa niin kuin hyvät alkueväät siihen lajiin. Ja tosiaan kajakki tarkoittaa sitä, että se on, niin kuin tässä, onko etumaisessa kuvassa vai onko siinä, siinä on siis vähän niin kuin reikä, tai jos on kaksi paikkaa, niin kaksi reikää, missä istutaan. Ja siihen laitetaan aukkopeite, että sinne ei mene vesi sisälle. Ja kanootti sitten on tuommoinen niin kuin avonainen, niin kuin, tulee yleensä inkkarit mieleen, intiaanit, eli avokanootti. Ja ne on vähän erilaisia sitten meloa, että näissä kajakeissa on toi tuommoinen, missä on kaksi lapaa molemmissa päissä, sillä melotaan, ja kajakissa sitten, kanootissa siis, niin on tuommoinen yksilapainen, mistä päästä otetaan kiinni, että ne on vähän erityyppisiä lajeja. Mutta ehkä näissä melontaseuroissa, kun käy sitä kurssia, niin silloin kyllä yleensä sitten kajakit on ne, mitä pääsee kokeilemaan ja testaamaan, ja niillä opetellaan sitä melona-alkeita. Joo, mä joskus tämmöistä kajakkia olinkin kokeilemassa, ja mä ajattelin, että onko se kauhean kiikkerä, että miten tässä käy, mutta eihän se ollut ollenkaan kiikkerä. Mun mielestä siihen pääsee aika tosi kivasti, ja eikä se ole yhtään pelottavaakaan, vaikka mä olin merelläkin, niin se tuntui ihan niin kuin tosi mukavalta opetella ja tutustua siihen lajiin. Kyllä, joo, niitä on tosi paljon erilaisia näitä kajakkeja, ja jos on semmoinen, joka vasta kokeilee, tutustuu lajiin vasta alkaja, niin ne on yleensä semmoisia tukevampia, ja ne ei todellakaan, meilläkin piti sillä kurssilla niin kuin tehdä se plutaus, eli tuosta kääntyy niin kuin pää alaspäin sillä kajakilla ja pelastautua sieltä, sitä ihan siellä harjoiteltiin, niin piti siinä ihan kunnolla vauhtia ottaa, että sen sai edes ympäri menemään, että ne on kyllä vakaita. Et sitten ero tulee siinä, että jos on enemmän niin kuin kilpakajakkeja, niin sitten ne on kevyempiä, virtaviitaisempia ja silloin ne on kiikkerämpiä myös, mutta eihän semmoisilla harrastelijat niin melokkaa. Joo. Onko nämä kurssit kuitenkin aika semmoisia kohtuuhintaisia, että se, ne ei ole mitenkään kauhean tyyritä, sit jos lähtee sinne iltakursseille? Tiedätkö, joo, sä, ei se ole kovin paha. Olisiko ollut semmoinen 100 euron hintainen? Ja sitten jos haluaa ihan vaan lajiinkin tutustua, eikä välttämättä vielä kurssia käydä, niin semmoisiakin toki iltoja on vähän niin kuin melonta tutuksi tyyppisiä. Niitä on myös meidän jäsenyhdistyksessä. Meidän jäsenyhdistyksessä ehkä niin paljon on noita kursseja, kun se on Melonta- ja Soutuliiton niin kuin seurojen niin kuin enemmän hoitamaa aluetta. Se jonkun verran myös meidän yhdistykset järjestää kursseja, mutta meidän yhdistyksessä on tosi paljon semmoisia, missä pääsee vähän kokeilemaan melontaa, niin semmoisenkin voi kyllä tulla, jos ei halua sitä kurssia käydä. No onko se rankkaa? Mites jos tuntuu, että voimat loppuu käsistä ja vartalosta, että jaksaako meloa takaisin rantaan? No se kannattaakin aloittaa se melonta sillä tavalla, että menee rantoja pitkin ja vähän tunnustelee, että minkähän verran tässä jaksaa. Ja mieluummin meloo sinne vasta tuuleen ensin, että sitten se paluumatka olisi myötä tuulta ja kaikkea tämmöisiä konsteja on. Ja sitten tietysti sää on semmoinen, mikä kannattaa tässä lajissa ottaa huomioon, että ei, jos ei ole kauheasti melonut, niin ei kannata tuulisella säällä lähteä. Että se on heti vaativampaa ja raskaampaa, jos siellä aallokossa pitää jaksaa meloa. Että tyynemmällä kesäsäällä, niin sehän on helppoa lipluttelua siellä meno. Joo. Ja sitten jos käy kurssin ja vähän oppii ja näin, niin onko sitten jotain porukoita, että jos tuntuu, että en mä yksin enkä ihan kaksiinkaan viittisi lähteä, niin onko sitten jotain tämmöisiä, että pääsisi niinku mukaan porukan kanssa vaikka 8 tuntia melomaan jonnekin? Joo, niitä on sekä Melonta- ja Soutuliitolla, noissa niiden melontaseuroissa niin on semmoisia retkiä, mitkä on niinku aloittelijoille tarkoitettu, että jos on vasta käynyt vaikka kurssin tai ihan vasta aloitellut, niin pääsee sitten semmoisen vähän niin kuin ohjaajan mukana melomaan. Tai sitten semmoisia retkimelontajuttuja on myös, missä sitten vähän pitempiä matkoja melotaan. Ja meidän yhdistyksissä on nimenomaan sitten tämmöisiä iltamelontoja tai viikonloppuna joku melontaretkityyppisiä juttuja, niin niitä kyllä löytyy sitten. Ja sieltäkö löytyy sitten näitä kajakkejakin sitten lainaan vai? Joo, kyllä. Noissa Melonta- ja Soutuliiton seuroissa taitaa olla niin, että pitää olla se kurssi käytynä ja seuran jäsen, että sitten saa sen käyttöoikeuden tavallaan sen seuran niihin kajakkeihin, ja niitä yleensä on sitten ihan hyvä määrä löytyy sitten kajakit ja melat ja pelastusliivit ja muut mahdolliset tarvittavat
jutut ja meidän yhdistyksessä sitten, mitähän mä sanoisin, meillä on 40 yhdistyksessä harrastetaan melontaa, mutta kaikilla heillä ei välttämättä ole niin kuin omia kajakkeja omistuksessa, että hekin niin kuin sitten jostain välillä vuokraa, mutta kellä on meillä kajakkeja, niin sitten kyllä niin kuin yleensä jäsenet saa niitä ainakin lainata ja sitten niissä tapahtumissa, kun on tämmöisiä yleisiä melontajuttuja, niin pääsee sitten niitä kyllä käyttämään. Joo. Tämä on aika kivaa puuhaa ja suosittelen, että kannattaa tota kokeilla, mutta suosittelen myös sitä, että se on niin kuin sanoit Hanna kivasti, että se on mukavaa lipluttelua, jos on hyvä sää, että joskus on eksynyt vähän tuulisemmallakin säällä, niin silloin tuntui vähän, että hups, ei tämä mitään ihan kevyttä hommaa ollutkaan. Niin, kyllä. Ja se on tosi tärkeä, kun jos tuulee, niin ei pidä, sen mä muistan kurssilta itsekin, että ei pidä lopettaa melomista, vaan on tärkeää just, että pysyy se kajakkihallinnassa, niin jatkaa melomista. Ja joo. Mun sitten taas jotkut kollegat, jotka on erittäin innokkaita ja kokeneita melojia, niin nehän aina katsoo, että jes, nyt on tommonen tuuli tuolla, että nyt saa hyvät vauhdit ja äkkiä kajakki alle ja melomaan. Joo, mutta se on kiva, että ei ole niin kiikkeriä ja voi saada porukoita, kenkäs lähtee ja ensiksi käy vähän kurssia ja liivit on tärkeitä, pelastusliivit on varmuudeksi päällä. Kyllä, kyllä. Joo. Turvallisuus, tässä lajissa ehkä se turvallisuus on semmoinen varteenotettava tekijä, että pitää vähän miettiä just, että on hyvät varusteet päällä ja katsoa vähän säätä, että onko mulle sopiva sää, keli lähteä melomaan ja vähän katsoa sitä reittiä, jos ei ole kovin kokenut, niin mieluummin rantoja pitkin ja tämmöisiä seikkoja ottaa huomioon. Kuinka pienen lapsen voi ottaa kaveriksi mukaan? Mitäs sanot? Mitenköhän pieniä meilläkin? Meillä on niitä perhemelontoja, että kyllähän ne nyt aika pienenä. Kuitenkin on pelastusliivit päällä ja sitten tuossakin kuvassa niin taitaa olla tuolla Puudumjärvellä melonta, niin aika suojaisa paikka siinä, kun rannalla menee. Niin taisi meillä siellä jotain 5-vuotiaita ainakin olla, että riippuu niin. Varmaan vähän lapsesta. Niin, aivan. Joo, mutta alakoululla on ainakin ihan tosi loistavasti. Kyllä, ehdottomasti. Joo, no niin, hyvä. Sitten taitaa olla meidän näistä muodoista nyt viimeinen, eli talviuinti. Pikkuhiljaa ei voi vielä puhua, että talvi lähestyy, mutta jossain vaiheessa. Ja mä oon kuullut tosi monesti ihmisestä, että kun ne kokeilee muutaman kerran, niin ne jää vähän siihen koukkuun. Että se tuntuu jotenkin niin ekstra hyvältä. Niin kerros nyt, miten tätä voisi kokeilla ja käykö tämä ihan kelle vaan vai onko jotkut ihmiset, kelle tätä ei suositella? No. Tämä koira haukkuu kotona, oli. Tässä lajissa on semmoinen huomioitava tekijä, että kuitenkin mennään kylmään veteen, joka on yleensä, talviunissa meillä oikeastaan puhutaan, että jos se on alle 10 asteista vettä, niin voidaan puhua talviuinista. Että se nyt on vähän semmoinen juurikin veteen piirretty viiva, mutta seinä se, ehkä se määrittely menee. Eli se on kuitenkin kylmää selvästi. Ja varsinkin, jos sitten menee saunasta uimaan, niin lämpötilaerohan on tosi suuri, jolloin se voi olla sitten sydämelle melkoinen rasitus. Että jos on jotain, niin kuin tiedätte varmasti sydänliitossa, niin sydämessä jotain pientä ongelmaa ja muuta, niin silloin kannattaa kyllä lääkärin kanssa vähän keskustella, että mitä mieltä hän on, että tässä terveydentilassa onko tämä hyvä laji itselle. Ja muutenkin sitä sitten, jos vähän epäilee, niin kannattaa ehdottomasti kokeilla, niin kuin tuossa vasemmanpuolisessa kuvassa hyvin näkyykin, että niin me aina ohjataan ensikertalaisia, että hyvin rauhallisesti mennään nuo portaat alas ja ihan vaikka vaan hartioita myöten kastautuu. Hengittelee tosi rauhallisesti ja tulee sieltä rauhallisesti pois. Eli kokeilee tuommoisen muutaman sekunnin pulahduksen sinne ja kuulostelee vähän, että miltä tämä tuntuu, että onko tämä mulle sopiva laji, niin silleen sitä voi vähän testailla. Ja tosiaan tuo lämpötilaero on sitten semmoinen asia, mikä on hyvin yksilöllistä näissä harrastajissa, niin aika lailla meneeköhän se niin kuin puolet ja puolet suurin piirtein, että toiset tykkää ehdottomasti mennä saunasta käsin ja he käyvät silloin monta kertaa ja se on semmoinen sosiaalinen tapahtuma, että tykkää siellä saunan lautalla sitten muuten samanhenkisten ihmisten kanssa rupatella ja toiset sitten ehdottomasti haluaa mennä
vaan niin kuin lämpimästä pukukopista, jolloin se lämpötilaero ei ole niin suuri ja se on kropalle vähemmän rasittava. Ja ehdottomasti silleen käyvät uimassa ja he sitten taas käyvät ehkä sitten vain yhden kerran, uivat ehkä pitemmän aikaa siellä vedessä ja heille riittää se yksi kerta. Ja siitä saa sen tosi hyvän olon. Molemmilla on kyllä sitten se lopputulema on ihan sama, että veri virtaa, veri kiertää elimistössä ja tulee se tosi hyvä fiilis siitä kylmän veden vaikutuksesta. Joo, ja mä oon joskus nähnyt, että jollain on semmoiset jotkut tossut jalassa. Mikäs niiden idea on? Joo, on semmoisia neopren tossuja ja käsineitä, niin jos tosiaan on aloittelija, niin varsinkin silloin, jos epäilee vähän, että mitenhän se toi kylmä mulla tuntuu. Mulla esimerkiksi nilkat on jotenkin tosi herkät, että niihin rupeaa pisteleen, niin mä tykkään käyttää myös niitä neopren tossuja. Niin ne sitten vähän suojaa ja lämmittää. Ja sama, jos on tosi herkästi kylmenevät sormet, niin sitten voi olla hyvä laittaa ne hanskat käteen. Niin ne sitten suojaa ja se on miellyttävämpää sitten se uiminen, että ei sen jonkun nilkan pistelyn takia sitten sitä välttele, kun muuten tekisi hyvää. Niin semmoiset on, jos tuota varusteita mietinkin, että talviuunissa oikeastaan on uikkari. Pipo suositellaan just sen lämmön haihtuvuuden takia, että se voi olla kiva pitää semmoista päässä. Ja sitten tosiaan tuommoiset tossut ja hanskat sitten tuo vähän sitä uintimukavuutta, ketkä semmoista sitten kaipaa, mutta muuta ihmeellistä varustusta tähän lajiin ei tarvitakaan. Kerropas Hanna sit on ihan omiin sanoin muutamalla lauseella, mikä on se tunne, kun sieltä nousee sitten ylös? No se voi olla, jos se on ennen käynyt, niin kun se nousee ylös, niin ensin on, että olipa kylmää. Mutta siinä se tosi nopeasti, kun tuohon laiturille jää, niin tulee se semmoinen humma, niin kun just se veri, kun lähtee uudelleen sieltä kiertämään tosi voimakkaasti, niin eipä palelekaan enää yhtään ja tulee sellainen, sanotaan vähän niin kuin euforinen olo, todella hyvän olon tunne. Se on vähän niin kuin huumetta toi talviuinti. Siitä tulee semmoinen vaikutus siitä kylmästä vedestä. Joo, siihen tunteeseen varmaan ne moni jää sitten niin kuin koukkuun. Et monihan käy monta kertaa viikossakin talvella. Kyllä joo, ja sitä se oikeastaan kaipaakin, että se semmoinen, sen kylmän veden vaikutus pysyy, niin on tutkittu, että semmoinen 2-3 kertaa viikossa, niin siellä on hyvä käydä, että se tunne siitä ja se hyöty siitä säilyy. Ja monihan tosiaan kokee, että saa siihen johonkin vaikka nivelkipuihin helpotus siitä kylmästä vedestä, niin sitten sinne ehdottomasti haluaa mennä, jos kivut pysyy sen kautta pois. Ja flunssia ei talviuimarilla kyllä juurikaan ole. Niin se karaistaa. No, kyllä, nimenomaan. Joo. Voiko lapsen ottaa mukaan? Voi, kyllä. Ihan siis jos lapsi itse haluaa ehdottomasti, ei kannata missään nimessä väkisin viedä, mutta jos hän haluaa itse tulla kokeilemaan, niin kyllä meidänkin talviuintityöryhmän lapsenlapsi kävi hänen kanssaan, mitähän se olisi ollut. Olikohan 3 tai 4-vuotias. Ui, miksi? Joo. Okei. Tota, nyt puhuttiin just tästä talviuinnin hyvistä vaikutuksista, niin mä oon kerännytkin tähän seuraavaan kuvaan, niin vähän mitä on tutkittu niin kuin luonnossa liikkumisesta, niin selvästi vaikuttaa, että jos verenpaine on koholla, niin se laskee ja syke laskee ja lihasjännitys laskee. Et tietenkin siinä hetkessä, kun siellä luonnossa liikkuu, niin verenpaine nousee, syke nousee ja lihasjännitys nousee niin kuin pitääkin. Mutta jos säännöllisesti liikkuu, niin sitten niin kuin pidemmän päälle niin kaikki nämä alenee, mikä on tietysti hirveän hyvä meidän kaikkien terveyden kannalta. Ja samoin tämä stressihormoni, jonka nimi on kortisoli, niin sen määrä vähenee. Kuulostaa aika ihanalta, kun nyt moni meistä on aika hektisessä työelämässä ja muutenkin on vauhdikasta perhe-elämää, niin tämä kuulostaa hyvältä, että kortisolin määrä vähenee. Ja semmoisen 20 minuutin luonnossaolon jälkeen niin selvästi on niinku ihan mitattavia muutoksia. Ja nämä on niinku tosi tarkkaan tutkittu, niin kaiken sen hyvän olon, minkä saa, siellä luonnossa sen lisäksi niin tietää, että varmasti vaikutetaan niin kuin meidän terveyteen. Ja eipä nämä tähän vielä loppunutkaan, vaan kun on tutkittu ja ihmisiltä kysytty, niin vaikuttaa siltä, että nämä luontokokemukset lisää niin kuin meidän suvaitsevaisuutta, avuliaisuutta, tyytyväisyyttä elämään, eli tämmöisiä positiivisia asioita. Ja mikä musta on jännä, niin kuin, että luonnon katseleminenkin kohottaa
mielialaa. Enkä mä sitä oikeastaan ihmettelekään. Ihania luontomaisemia on olemassa. Ja tämä katseleminen lisää myös keskittymiskykyä ja nopeuttaa monien ihmisten toipumista erilaisista tilanteista. Mutta se, mikä oli minusta jännää, että stressiä voi myöskin hälventää ihan sisälläkin katsomalla kauniita niin kuin näitä luontomaisemia ja luontokuvia, luontotauluja. Ehkä se mieli menee sitten sinne niin kuin luontoon ja sitä kautta vaikuttaa siihen stressiin ja tulee mukavia muistoja siellä luonnossa liikkumisesta. Ja luonto terävöittää meidän aisteja ja lisää meidän tarkkaavaisuutta. Kyllä me huomataan siellä linnut ja oksien narahdukset ja muitakin eläimiä, joissa satutaan näkemään. Ja vaikka se luonto tavallaan saa meidät aika niin kuin valppaaksi ja me huomataan, mitä siellä luonnossa tapahtuu, niin silti se vaikuttaa yhteen osaan meidän hermostoon, eli tämmöiseen parasympaattiseen hermostoon, ja sitä kautta lisää meidän niin kuin levollisuutta. Et aika paljon on niin kuin tutkitustikin tämmöisiä hyviä asioita, mitä se luonto ja luonnossa liikkuminen saa aikaiseksi. Ja nyt tuossa Hanna sanoitkin useamman kerran, mikä oli just kiva, eli että tietoa lajeista, varusteista, tekniikasta niin löytyy teidän sivuilta, eli suomenlatu.fi. Ja sitten sieltä teidän sivuilta tapahtumakalenterista löytyy eri latuyhdistysten toimintaa just näidenkin liikuntalajien ympärillä. Ja sinne mennään mukaan, kannustaa menemään mukaan ja tutustumaan. Mä tiedän, että latulaiset on kivoja ihmisiä, reippaita ulkoilma-ihmisiä, niin sinne vaan mukaan. Ja sitten jos olette kiinnostuneita terveydestä ja hyvinvoinnista, niin meillä Sydänliitolla on tämmöiset sydän.fi-sivut. Sinne voi mennä tutustumaan, on paljon asiaa liikunnasta ja terveydestä ja muutenkin kaiken kaikkiaan hyvinvoinnista. Ja sitten ihan samalla lailla meidän sydän.fi/tapahtumakalenterista löytyy meidän sydänyhdistysten toiminnasta ympäri Suomea. Meilläkin on paljon liikuntaa ja nimenomaan viime aikoina eritoten tämmöistä ulkoliikuntaa. Että tässä on ainakin kaksi sivustoa, mistä löytyy kivasti kaikkea semmoista ulkona ja luonnossa liikkumista, mihin voi mennä ilmielin mukaan. Mutta hei, kello käy ja oli kiva, kun teitä oli siellä kuulijoita paikalla, niin eikö vähän Hanna niin, että me toivotaan kaikille kuulijoille ihania hetkiä siellä luontoliikunnan parissa ja nautitaan kaikki vielä, nyt ainakin aurinko paistaa vielä ulkona ja ei ole nyt huono ilma tällä hetkellä, niin on kiva lähteä sinne ulos vähän pistäytymään enemmän tai vähemmän. Kyllä, nyt vaan luontoon liikkumaan. Oikein hyvää syksyn jatkoa teille kaikille ja tosiaan nautitaan luonnosta ja luonnossa liikkumisesta. Heippa! Heippa! Ja kiitos Anna sulle, oli ihanaa kun olit paikalla. Kiitos.